Morsistavuorossa on Jansku taas täällä ja tänään mä kuvaan Q&A:n. Ja nämä kysymykset ei ole niinku pelkästään, nämä ei ole oikeastaan yksikään, ei tarvitse olla YouTubesta. Et on niinku tullut Instagram-kuvien kommentteihin ja silloin kun kävi äsken, niin sinne on tullut. Ja jos on tullut kans Snapchattiin joskus tämmösiä kysymyksiä, niin mä ajattelin nyt, että mä vastaan muutamiin kysymyksiin. Eli eka kysymys on, mä katsoin tosta noin. Joo, ota mikä se on. Lempi jalkapallojoukkue. No on tällä hetkellä Arsenalin paita päällä, mut Arsenal on mun lempijoukkue. Tähän on oikeastaan aika vaikea vastaa. Mulla on niinku 3 semmoista niinku lempparia, jotka on AC Milan, Borussia Dortmund ja Tottenham Hotspur. No niinku ne 3 mun lempparia. Lempi jalkapallon pelaaja. No tähänkin mulla on niinku monta semmoista vastausta. Tai no oikeastaan niitäkin on 3. Et on Gareth Bale, Paul Pogba ja tämä... Olitko vielä nukkumassa? Mitä? Gianluigi Donnarumma. Sanotaanko Donnarumma? En mä tiedä. Gianluigi Donnarumma, jos se sanotaan. En mä tiedä. Mitä kaikkea harrastat? No, mä harrastan koripalloa, partioa ja jalkapalloa. Ja jalkapalloa mä todennäköisesti kyllä lopetan, koska ei oo niin hauskaa kuin koripallo on ihan parasta. Mä tänään olin 2 tuntia yksin heittänyt pihalla. Eli koripallo, partio ja jalkapallo ja kesän jälkeen mä lopetan jalkapallo. Sinne partio ja koripallo. Mä ehkä olen. En tiedä. Heti perään 2 koripalloaiheista kysymystä. Eli lempikoripallojoukkue. No, mulla on oikeastaan muutama niitäkin. Eli Miami Heat on 1, Chicago Bulls ja sitten Toronto Raptors on kans 1. Ehkä noista 3 niinku lemppari on Toronto Raptors, koska siellä pelaa mun lemppelaaja DeMar DeRozan, joka oli vastaus kysymykseen, joka olisi tullut heti tämän jälkeen, eli lempikoripallon pelaaja. Niitä on oikeastaan, miten mä sanoisin, niitäkin on 3. Eli DeMar DeRozan, sit on Jimmy Butler ja tämä Chris Bosh. Missä jengissä pelaat koripalloa? No, mä pelaan Nakossa eli Naantalissa. Lempiruoka. No, mulla on muutama lempiruoka. Eli mä tykkään tosi paljon pestopastasta. Eli se on niinku pastaa, missä on pesto, oliveja ja tonnikalaa. Mun mielestä se on ainakin parempaa tonnikalan kanssa. Mä oon syönyt vaan tonnikalan ja kanan kanssa. Tonnikalan kanssa on tosi hyvää. Lempivideopeli. No mun lempparipeli on FIFA 16, koska on NBA 16, mä NBA 216. Siis mäkin tykkään tosi paljon, mutta tällä hetkellä mä tykkään FIFA 16, koska mulla on moti lähtenyt NBAhan, koska kun mä pelasin sitä, niin kaikki meni päin. En viitti sanoa, mut joo, mä otan vielä 2. Minä otan vielä 2 kysymystä. Mitä temppuja osaat trampalla? No mä en osaa hirveästi temppuja. Mä osaan voltin. Siinä on oikeastaan kaikki semmoset, mitä mä osaan vaan trampalla. Ja no mä osaan puolivoltinkin. Siinä on 2. Ja melkein saidin. No melkein. Mä en osaa sitä. Mut sit niinku semmosia, mitä mä voin tehdä maassakin, niin siihen lisäksi kärrympärä. Siinä on kaikki. Eli nyt on viimeinen kysymys, ja tää kysymys kuuluu... Tässä on oikeastaan niinku 2 kysymystä yhdessä kysymyksessä. Eli tykkäätkö jääkiekosta ja mikä on lempijääkiekkojoukkue? No jääkiekko on vähän niinku... En mä oikein tiedä. Kyllä mä sitä seuraan. Niinku MM-kisoi, EM-kisoi ja olympialaisia. Mut en mä oikein tiedä. En mä hirveästi sitä seuraa ees.
Mut niinku yksi semmonen joukkue, mistä mä niinku, mitä mä seuraan tosi paljon, se on Rauman Lukko, koska Lukko on ihan paras. Joo. Eli joo, se oli tää Q&A ja laittakaa kommentteja alas, jos haluatte lisää Q&A:tä. Ja siis nää kommentit oli poimittu Snapchatista. Your mother is attempting to reach you on your cellular device. Your mother is attempting to reach you on your cellular device.